Joulun alla aina meillä outo tilanne on. Puhutaan kun arvoitusta, koko talon voiminton. Tulipalo olohuoneessa, huutaa naapuri ovella. Mut rauhoitu, hyvä ihminen, kuusi palaa takassa ja kulupalakin jo kovalla. Kuusi palaa, taas mitä tarkoitetaan, ei pysy perässäkään. Ja jokainen sen kuuleva hämmentyy vaan. Kuusi palaa, pihalta taloon luulee joku, että evakuoidaan. Hei, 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 hei. Keittiössä kysyt sokerista, montako laitan tähän? Vastaan, kuusi palaa. Ja sä luulet, että dramatisoin vähän. Mikä liekki, mikä hätä? Alat heti kyselemään. Ei hätää, kuusi palaa kahviin, et kai sä luulee, että mä tänne palokunnan haluun. Kuusi palaa, taas mitä tarkoitetaan, ei pysy perässäkään. Kuusi palaa, ja joka kerta se sekoittaa joulun vaan. Kuusi palaa, vuodesta toiseen, se kuulostaa siltä, ettei opita lainkaan. Hei, hei, hei. Postelioni koputtaa ja kysyy huolissaan. Täällä taisi palaa joku, kuulin näin pihaan. Me huudetaan kuorossa, ei mitään hätää, anna jo olla vaan. Kuusi palaa, mutta se on vain meidän jouluperinne, vanha ja outo ja vähän hulvaton. Kuusi palaa, ja kylä luulee, että soi palo hälytin. Kuusi palaa, ei sellaista määrää selitä kukaan ihminen. Kuusi palaa, ja vaikka aina selvennetään, ei kukaan ymmärrä vieläkään, että kuusi palaa vain jouluun tavallaan, eikä mikään oikeasti ala palamaan. Meillä on jo kylän maine, että liekit lyö ja hula valoo. Vaan oikeesti meillä kotona kaikki on ihan rauhallista jo. Se on vain sanaleikki, joka joulun aikana aina mukaan jää. Ja jos joku sen väärin kuulee, niin nauru ainakin elämään jää. Kuusi palaa, ja taas väärin tulkitaan.